Tänään minulla on Toivoa 2000-ohjelmassa vieraanani juoksija Miika Takala. Ja Miika Takalan kanssa tänään juttelemme luonnollisesti urheilusta, mutta myös elämän tärkeistä kysymyksistä. Juoksija Miika Takala, miten kiinnostuit aikanaan urheilusta? No, kertaanko näin, että mä oon aina periaatteessa ollut kiinnostunut urheilusta, mutta se, että mä oon päässyt kanavoimaan se ylimääräisen energia jonkunnäköiseen liikkumiseen, se tuli sitten siinä vaiheessa, kun Tansaniasta muutin 1995 Suomeen ja aloin sitten käymään lenkillä, purin tavallaan semmoisia paineita ehkä lenkillä tai muuta ja sitten innostuin ihan kilpailumielessäkin sitä juoksusta, että kaveri pyysi tämmöisen purratan juoksuihin kisoihin ja rupesin käymään lenkillä ja kilpailemaan, että tennistä pelasin sitä ennemmin, mutta tennis jäi sitten siinä vaiheessa, kun rupesin juoksemaan, että sillä tiellä ollaan. Olet asunut ulkomailla pitkän aikaa elämästäsi, niin kuin tuossa mainitsit. Minkälaista Afrikassa oli treenata? No itse asiassa mä pelasin tennistä vaan siellä ja kävin lenkillä ehkä yksi tai kaksi kertaa, mutta kuumahan siellä oli, todella kuuma. Ja mä kyllä tykkäsin niistä kovista reeneistä. Keskipäivällä pelattiin tennistä, raskasta se oli, mutta semmoista tosiaan, niin Afrikan kuuma ilma ja sitten, no niin, Suomessa rupesin juoksemaan, niin siitä se alkoi. Juoksija Miika Takala, miten sitten oikeastaan ajaudut ammattiurheilijaksi? No sanotaanko näin, että mä olin Kalevan kisossa, eli aikuisten SM-kisossa ekoja kertoja, niin mä huomasin, että mulla on jonkunnäköisiä mahdollisuuksia myös SM-tasolla. Ja sitten mä yliopistossa valmistuin, olin jonkun aikaa töissä. Sitten se työsuhde päättyi ja mä olin semmoisen 1,5 vuotta suunnilleen niin työttömänä ja yritin siinä opiskella ja sitten kuitenkin treenata koko aika, niin mä päätin, että katsotaan nyt mitä urheilussa on sitten annettavaa ja siitä lähtien on sitten tavallaan puoliammattilaisena periaatteessa ollut, että mä oon suahdin kielen freelancer-tulkin töitä tehnyt ja koittanut siinä sitten harjoitella mahdollisimman hyvin. Juoksija Miika Takala, minkälaisia voittoja olet saavuttanut urasi aikana? No voittaja nyt ei hirveästi ole, mutta hopeatiloja on SM-kisassa 2 kappaletta, eli 2008 tuolla Tampereen Kalevan kisossa mä olin 10 000 metrillä hopealla ja nyt sitten viime vuonna, eli viime syyskuussa oli SM-maratonilla hopealla, että mulle ne maistuu kullalta molemmat, mutta hopeisia ne mitalit kuitenkin oli. Juoksija Miika Takala, mikä elämässäsi on mielestäsi kaikkein tärkeintä? Mä sitä olen miettinyt viime aikoina, luullut ehkä siihen lopputulokseen, että kyllä ne ystävät kuitenkin sitä elämästä mielekkään tekee. Urheilu on semmoinen, mä sanoin, että se on maailman tärkein sivuseikka ehkä, että kuitenkin tietty aika vaan elämästä sitä voidaan panostaa. Itse on niin kuin kristillisen vakaumuksen omaava ja koen, että se on niin kuin se peruskallio ja se tuki ja turva ja kaikki sen ympärillä sitten on niin kuin sitä muuta, mutta ystävät on, sanoisin, että ne on tärkeitä asioita myös. Onko mielestäsi voittaminen kaiken vaivan ja pinnistyksen ja luopumisen arvoista? No se on jokseenkin vaikea kysymys. Mä olisin sitä mieltä, että elämä on jatkuvaa semmoista tietynlaista eteenpäin pyrkimistä ja työntekoa. Ja sitten siinä on jaksottain on semmoisia niin kuin huippuhetkiä. Urheilussa ne on sitten, jos kisoissa pärjää. Mutta se on se työnteko ja se treenaaminen ja se on tavallaan sitä niin kuin arkea ja sitä tehdään sitten suurin osa vuodesta. Että jos sitten jokunnäköinen saavutus tulee, niin se on sen kovan työn tulosta ja kyllä sitä itse sitten arvostaa aika korkealle. Ehkä sitten jossakin vaiheessa, jos tavallaan kilpaurheilusta niin kuin jättäytyy vähän sivummalle ja vaikka siirtyy enemmän työelämään tai perheasioihin, niin ehkä sen merkitys saattaa vähentyä, mutta jokainen kuitenkin arvostaa sitä ehkä niin kuin omalla tavalla, että jos on vaikka vuosikausia tehnyt sen asian hyväksi, niin kyllä mä luulen, että se arvostus säilyy sitten ainakin omalla kohdalla. Juoksija Miika Takala, mikä on itsellesi suurin syy harrastaa juoksemista? No sanotaan, jos miehistä puhutaan, että miehet on yleensä kilpailuhenkisiä ja ne haluaa tavallaan sinne kilpailumielessä katsoa, että kuinka pitkälle sitä pääsee niin kuin jollakin SM-tasolla tai korkeammalla tasolla. Sitten ne ajat esimerkiksi juoksumatkoilla tai mihinkä aikaan pyrkii mahdollisimman hyvään aikaan, niin ne on niitä motivaation lähteitä mun mielestä. Että tottahan se hyvä olon tunne ja muuta on kanssa aika tärkeitä lenkeillä ja muuta, mutta jos tehdään kovia harjoituksia, niin ei siinä hyvä olo jatkuvasti ole, että se tuntuu jopa pahalta jossakin vaiheessa, mutta
kuitenkin tietää, että jos tekee kovia treenejä, niin se kunto nousee ja sitten jossakin vaiheessa se palkitsee just sen niin kuin kisojen kautta.